Remo täällä ja ensimmäinen vuoden joukkue on saapunut. Tästä siis alkaa kuukauden mittainen jakso, jolloin kaikki hutissa on pelkkää hurlumheitä. Ja sitten sen jälkeen tajuaa, että onkin jo huhtikuun puoliväli. Niin. Tänään kun nyt nauhoitan tätä tässä torstai-iltana kello 22 käytännössä, niin olen saanut kokea mitään mullistavimman market crashin taas vaihteeksi. Olihan se nyt melkoista, kun siitä vuosikin oli ehtinyt jo vierähtää. Tämä ensimmäinen vuoden joukkue on yhteisön vuoden joukkue, eli Community Team of the Year, koska sitä ei voida suomentaa, koska EA Suomi ei voi pistää suomenkielistä banneria tähän peliin. Ihan hyvä, saa sitten muotoilla vapaamuotoisemmin ne suomennokset sitten itse. Ja kun mä näin tämän joukkueen ekaa kertaa, niin totta kai ei ollut mitään ihmeellisiä fiiliksiä. Miksi? Koska mä tiesin ne kaikki pelaajat, jotka tänne tulee, siis jo etukäteen. Ja mä haluan kriittisesti puhua siitä valintaprosessista, koska näitten NHL-ulkopuolisten pelaajien osalta, niin varsinkin nuo kolme muuta kuin Nylander, Matthews ja Budaj, niin se oli suorastaan brutaali se koko valitsemisprosessi. Mutta sitä ennen katsotaan, että ketkä nää ne yhteisön totyyn oikein selvisivät lopulta, vaikkakin kaikki ne tiesivät jo muutaman päivän etukäteen, jotkut pelaajat jopa viikkoja etukäteen. Mike Hoffman, Tyler Toffoli, Blake Wheeler, Bobby Ryan, Sean Monahan, Jakub Voracek, Carl Söderberg, Mikko Koivu, Marian Hossa, Nick Ritchie, William Nylander, Austin Matthews, TJ Brody, Dougie Hamilton, Hampus Lindholm, Aaron Ekblad, Shay Theodore, Josh Morrissey, Ben Bishop ja Petr Budaj. Budaj on kakkosmaalivahti, on Tarja Reinissä. Miksi se normikortti ei ole siellä? Miksi se normikortti ei ole missään? Miksi se normikortti ei ole päivitetty sinne? Vaikka se on koko AHL ylivoimaisesti paras maalivahti ollut täällä koko kaudella. Se on jossain vapaaspelaajassa, että se otettiin pois paketeista. Se peruskortti maksaa joku 20 tonnia, koska se on niin harvinainen. Kuten tuosta bannerista siis nähtiin, niin tää joukkue oli kuulemma sitten valittu tuolta fanien toimesta foorumeilta. No okei, jos jonkunlaisia faneja. Siellä oli myös äänestämässä semmosia, jotka ei eläessään ei sänäriä pelannut tyyliä, vaan pelkästään lätkäfaneja esimerkiksi. Mä luin kaikki viestit, no okei, ensin loppupäässä kyllä, kun se oli vaan jotain möminää siellä lopussa, niin luin oikeastaan lähes kaikki viestit, mitä siinä koko keskustelupalstalla tuli. Siihen tuli EA-foorumin mitoilla 165 sivua, oliko se nyt, ja se oli alkuun tosi epämääräinen. Mä voin kertoa tämän prosessin tässä, että se oli alkuun tosi epämääräinen. Vastasin 12-13 sivun kohdalla, sinne tuli oikeasti tieto, että hei, siis tää on silleen, että me keskustellaan ja päätetään yhteisönä se, että ketkä pelaajat sinne tulee. Että se ei ole äänestys, ainakaan vielä siinä vaiheessa. Ja eikä se ollut. Sitten alettiin heittelee argumentteja, mitä sieltä tuli, ja aika nopeasti saatiin jo ekat pelaajat sieltä kasaan. Siitä tulee se, että miksi Hoffman ja Toffoli on 9-0 ja 9-1, ja miksi ne on ykkösketjussa, vaikka täällä kakkosessa on 9-3 nämä kaikki, niin kuin käytännössä täällä. Ja miksi täällä on niistä nää, ja miksi täällä on sit nää. Niin se johtuu sitten, että nämä Hoffman, Toffoli ja Wheeler oli kolme ekaa pelaajaa, jotka niin kuin lukittiin siihen joukkueeseen, niin siksi ne on sitten täällä, koska ne on nähtävästi ne, jotka yhteisön toimesta ja sitten niillä valintaperusteilla, niin oli sitten paremmat, koska noin valintaperusteet oli todella rajoitetut, siis ei täällä oikeasti oo semmosia, jotka on pelannut mitään huippukausia nyt tällä kertaa, paitsi ehkä Wheeler ja Bishop, mutta ne muut niin jää vähän siihen väliin enemmän tai vähemmän. Ja niin, kattokaa, täällä on kolme Calgaryn pelaajaa ja kaksi Senatorsin pelaajaa. Ja sit jollain yhteen sattumalla täällä on Nick Ritchie ja Shay Theodore samasta AHL-joukkueesta. Tähän mä palaan myöhemmin, mutta tää valintaprosessi jatkuu sitten silleen, että näitä argumentteja tuli ja heiteltiin. Et tuli myös sanottu se, että tässä pitää olla niinku ne tämän kauden hyvät offensiiviset esiintyjät pakistossa, ja sitten tässä on hyvät puolustusesiintyjät pakistossa, ja sitten tässä kaksi eka ketjua on tosi hyökkäysesiintyjä, ja sitten kolmas ketju on puolustusesiintyjiä, ja sitten on nelosketju on sitten NHL:n ulkopuolisia esiintyjiä, sama kuin pakit kolmosissa. Eli siis ne on näin parhaat pelaajat, se on vaan se, mitä se luki siellä keskustelupalstolla, että top performers. Jos vois pitää niinku siitä alusta alkaen oikein liikkeenä, niin oikeastaan siellä Ekblad ja Brody oli jo aika varmoja sitä alusta, ja samoin Voracek ja Ryan, mutta ne tuli vasta myöhemmin sitten lukittua se joukko. Ja Hampus Lindholm nousi siellä kesken keskustelun silleen, että se ei ollut siellä alussa vielä, kukaan ei maininnut sitä, mutta sitten yhtäkkiä se olikin ihan ykkössuosikki, ja sitten se nousi siihen tiimiin lopulta aika helposti. Ja samoin täällä niin Nylander Matthews nousi tosi helposti.
Samoin Bishop, ne oli aika selkeitä. Kolmosessa niin Mikko Koivu oli kaikista selkein. Söderberg, niin sitä, se oli vaan niin huono ja kukaan ei tuntenut sitä ja kukaan ei tiedä kuka se on, niin ei kukaan halunnut sitä sinne. Mutta lopulta argumentit Söderbergin puolesta oli niin hyviä, että se nostettiin siihen joukkueen. Sitten viimeinen paikka se meni äänestykseen. Monahan, Brassard, Hossa ja Henrik ja sitten Hamilton, Strollman, Myers ja eihän siinä mitään käynyt. Tänne äänestettiin Monahanin, koska Movemberit ja Hamilton, koska älkääs nyt jaksa, kun kyllä Hamiltonilla oli eniten pisteitä niistä, ketkä siinä oli mukana. Monahan, se ei kyllä U24-totyä niin nyt tuu ainakaan saamaan, koska tässä on se toty. Mutta tää kolmas lenkki täällä kolmosketjussa, tänne tulee joku Hossa. No ei siinä vaan voinut mitään, siinä on niinku pelaajat, oli keskusteltu ja näin, no ei siinä voitu lisätä enää mitään Sean Couturieria, vaikka se olisi sen kyllä enemmän ansainnut kuin Hossa tai Henrik siinä paikassa, mutta tänne tuli nyt sitten Hossa. Joten sitten nää, ja siis Budai oli myös selkeä alusta alkaen, mutta Nick Ritchie, Shea Theodore ja Josh Morrissey. Perusteet, millä ne päästään joukkueeseen, oli niinku niin olemattomat kuin olla ja voi, ja niin laiskat kaiken kaikkiaan. Miten täällä on kaksi Anaheimin AHL? Siis se on tosi epätodennäköistä. Siis ei se, että täällä on kolme jälkärijätkää. Ne on NHL. Täällä on 14 pelaajaa NHL tässä joukkueessa. Mutta tässä on vaan 6 pelaajaa kaikista NHL:n ulkopuolisista joukkueista. Ja niistä 2 pelaajaa on Anaheimin farmista. Siinä on paljon epätodennäköiset suhteet. Mistä tää oikein johtuu? Nää kaikki vie kanadalaisia siihen päälle. Olikohan se EA:n moderaattori, kanadalainen Ducksin fani, tai jotain. Koska siis tää on tosi siis... Miten nää Ritchie, Theodore ja Morrissey oikein pääs tonne? Okei, näitten NHL ulkopuolisten pelaajien suhteen se oli alun perin vaan kyse äänestyksestä, koska ei kukaan pystynyt heittämään mitään argumentteja, kun ei suunnilleen kukaan osannut heittää mitään argumentteja NHL ulkopuolisista pelaajista, koska kaikki nämä pohjois-amerikkalaiset ei nyt tiedä NHL ulkopuolisista peleistä juuri mitään, Euroopasta vielä vähemmän, ja se ei ole mikään ihme, että Matthews on ainoa Euroopan liigoista, joka tänne valittiin, joka on yhdysvaltalainen, joka pelaa vikaa kautta Euroopassa ikinä, ja näin ollen. Niin, nää oli selkeät, Nylander, Matthews. Sitten siellä oli näitä nimiä. Siinä vaiheessa, kun mä niinku mitenkään muistan, kun mä luin sitä koko hoitoa siellä, niin siinä vaiheessa, kun Nick Ritchie mainittiin ensimmäisen kerran, niin semmosilla pelaajilla kuin Seth Griffith ja Ryan Lash, ne oli mainittu 6 kertaa. Mä en edes muista oikeesti tarkalleen, että mainittiinko Ritchie oikeastaan missään vaiheessa. Mainittiinko Theodorin missään vaiheessa. Kaikista vähiten mä muistasin, että Josh Morrissey olisi mainittu missään vaiheessa kenenkään toimesta siinä koko keskustelupalstalla. Joku voisi tarkistaa tän oikeesti, kun siinä vaiheessa, kun jollain sivulla 30-40 se moderaattori päivitti ensimmäisen listauksen niistä ensisijaisista ehdokkaista tietyille pelipaikoille, niin siellä oli Ritchie, Theodore ja Morrissey, eikä ne sieltä lähtenyt. Koska ei kukaan välittänyt, kukaan ei jaksanut miettiä niitä. Siellä oli jotkut ensisijaiset ehdokkaat niille. Ei kukaan välittänyt, siellä oli jotain pelaajia jo, ihan sama niistä. Ei niillä ole mitään väliä. Ja sitten ne pääsi tänne. Sen takia, että se moderaattori kirjoitti ne sinne. Siis sen jälkeen, kun Ritchie ja Theodore ja sitten Morrissey, niin sen jälkeenkin etenkin Ryan Lash ja Esa Lindén loppuvaiheessa Morrisseyn paikalle, niin sai paljon ääniä, sai jopa argumentteja. Mut ei. Mitään ei edes kyseenalaistettu moderaattorin toimesta. Huhhuh. Ja näin meillä on Nick Ritchin 87 kokonaisuus. Vuoden joukkuekortti. Ja Josh Morrisseyn 86 kokonaisuus. Vuoden joukkuekortti. Kattokaa Hut Heaninkin laiskuutta näitten NHL-ulkopuolisten pelaajien suhteen. Tää pistetään Morrissey jonnekin Kelowna Rocketsiin. Ja sen lisäksi, että EA on laiska, niin NHL-pelaajayhteisö ainakin Pohjois-Amerikassa on myös laiska. Ja se moderaattori on varmaan kaikista laiski. Se jopa kirjoitti jonkun Ekbladin nimen väärin, siis huhhuh. Siinä oli meillä senior moderaattori, mutta
mutta mennään takas tähän aiheeseen. Siinä oli se valintaprosessi siis. Ja mitäs kaikkia kortteja tällä viime viikolla tuli siis yhteensä? Tää Toty on vaan osa kokonaisuutta. Yhteensä 35 korttia, yhteensä vuoden joukkue, Totuja 25, merkkipailua 5 potkii, 4 JFB tai 1 FB, joka oli Chris Pronger. Ja sitä katsotaan kohta vihdoinkin. Ja muut kortit, mitä tuli tässä näin, niin oli Varlamov, nää junnut, siitä tartuttu joku random kuva jostain ihme kansainvälisestä turnauksesta, siinä on Hemski, ja kattokaa Havlat. Toi on eka kerta, kun Havlat tuli tän vuoden huttiin, koska sen normikortti on vapaissa pelaessa ja sitä ei saa paketeista, mutta nyt sitä sitten sai tuon viikon ajan jostain bronssipaketeista, vai ei kun hopeapaketeista, aivan. Mutta sitten Prongerin FB vihdoinkin, tätä oli odotettu. Tää oli niinku kaikista selkein FB, mikä voisi vaan niinku yksinkertaisesti tulla. Mut silti mua niinku vähän facepalmaa tässä, että pistää plus-miinuksen argumentiksi siitä, että miksi silloin se FB. Huhhuh, plus-miinus on paskin tilasto ikinä, piste. Ja jatkuu, Trocheck, Fleury, Spezza, Tavares, Smith, Bernier, Silverberg. Carsonista tuli uusinta painos, tuo oli tullut aikaisemminkin tuo potki, ja Kunitz ja Le Cavalier. Sitten käynnistämme huikean statsi-osion tästä. Muistakaa, että kaikkien viikon joukkueen, eli tämän vuoden joukkueen, ja kaikki nämä arvioidut yksityiskohtaiset statsit löytyy HUT Plazasta, vaikkakin siellä nyt oli... Korjatkaa Morrisseen peruskortti, se on 79-80, se on vaan jäädy sinne. Se on näitä mielivaltaisia muokkauksia, miinus yksi niin kuin tiedon. En voi syyttää ketään, koska ei aa. Mutta sitten näihin selityksiin. Elikkä otetaan tähän ensimmäiseksi nyt sitä, että jos täällä sattuu jotain uusia katsoja olemaan, tai jos hyvin suuri osa varmaankin näistä nykyisistäkin katsojista ihmettelee, että mitä ihmettä nämä kaikki merkinnät näissä dioissa oikein tarkoittaa. Niin kuin esimerkiksi tästä tämä muiden pelaajien dia, niin siellä on KL, KOK, nimi. Ja sitten mä oon vähän muokannut taas noita, mitä tuolla on tuolla ylhäällä, noita lyhenteitä. MKOK, RP, ROV, hashtag RP, siis risupuska RP, ja sitten RRP-prosentti. Mitäs ne oikein on? Mitä ne oikein meinaa? No minähän laitan tästä. Yleiset lyhenteet on tossa. Korttiluokka KL, kokonaisuus KOK, nimi on nimi, no missä se kai on sitten. MKOK on siis nyt tuo uusi nimitys tuolle HUTin ulkopuoliselle kokonaisuudelle. Se on vaan niin karu nimetä joku HUTin ulkopuolinen kokonaisuus. Miksi kaikki pitäisi niinku olla HUT-keskeisiä juttuja? Jotenka siksi se on menukokonaisuus, eli kokonaisuus päävalikossa. Ja sitten toi M kertoo, jos siellä on M siellä toisessa päässä, niin sitten se kertoo, että onko siellä Movember-kortti. Mutta sitten nämä pistejärjestelmän määrittelyt kaiken kaikkiaan. RP. Siinä on hullu litania. Siinä on se selitettynä. Yllättävänkin yksinkertaisesti. Voitte pausata videon, jos haluatte lukea sen kokonaan. Koska se ehkä kannattaisi, jos ette ole ihan perillä asioista, että mistä tämä oikein tulee, mistä nämä pisteet tulevat, mikä niiden perusta on, mihin ne perustuu, mitä ne on. Okei, ja sitten kun olette sen lukenut, niin tässä on se pistejärjestelmän johdannaislyhenteet, kaikki muutkin hauskat, niin kuin FRB, DRP, ROV ja sitten tuo risukuska RP ja RR. Prosentti, ja sitten punainen väri tarkoittaa nois risupuska RP ja RRP prosentissa, että se laskee pelailla uusien korttien julkaisuvuoksi, ja vaan sen takia se laskee, koska tulee uusia kortteja, mutta esimerkiksi tulee Toty-päivityksissä, se nousee tietysti, koska näissä ei ole Movember-kortteja näissä mun hoidoissa täällä, koska ne niinku liikkuu koko ajan, mutta itse asiassa Totytkin liikkuu koko ajan, mutta ne on sentään jotain semmosia muita kortteja kuin Movemberin, niitä voi oikeasti seurata paljon helpommin, että jos ne nousee tai eikö ne nouse, ja aika epätodennäköistä on, että kukaan näistä tulee nousemaan. Koska suurin osa näistä pelaajista, niin ne on semmoisissa joukkueissa, jotka ei pääse edes pudotuspeleihin. Ja näin. No on siellä jotain muitakin. Bishop voisi ehkä. No en tiedä. On siellä jotain muitakin. Hossa, jos se olisi terve. Mutta ei se kyllä ole terve. Mutta se siitä. Siinä oli selitykset siis. Ja ne kun hoidatte, niin olette kunnon statsi-asiantuntija. Jätän tässä vielä pisterajat. Mitäs ne meinaa sitten ne pisterajat? Top 3, top 15 ja top 25. Kun puhutaan Totysta, niin melkein kaikki on siellä top 15 sisällä ja suuri osa on vielä top 3, koska Toty. Katsotaan nyt tähän sitten vielä nämä muut kortit, eli sieltä tuli nämä muut merkkipailut, potkit ja Pronger. Kattokaa, Pronger meni pakkien ykköseksi siellä. Risupuska ykkönen, sijoitus ykkönen kaikissa pakeissa pisteissä. Elikkä top 1 prosentissa luonnollisesti siis myös.
Spetsa ja Tavares, ne oli tosi lähellä toisiaan, niin ei käytännössä ole mitään eroa keskenään, paitsi Tavaresilla on 2 pykälää parempi kokonaisuus, mikä tekee sit paljon kalliimman. Mutta ei niillä ole muuten mitään. Vaan 2 Movemberia siellä joukossa. Noin mulla oli jotain pisteitä, mutta ei ne tässä vaiheessa pääse enää prosentille, koska prosentissa on niin kova. Niin sinne prosentit nousee nyt näiden totujen jälkeen ihan huimasti. Niin kuin aina. Luonnollisesti. Tuossa toi dia, en mä nyt siitä jaksa puhua enempää. Jotenka sit katsotaan nää NHL ulkopuoliset totykortit tän totun osalta. Niitä on aina 6, niitä tulee ole 6 joka totussa ja 14 NHL-pelaajaa joku totussa. Petteri Budaj on 88 huti ulkopuolella. Mä veen tälleen nyt kaavamaisesti näiden totujen kanssa, koska mä en vaan jaksa olla joka totykortin kanssa silleen, että tää on niin hyvä, kattokaa mikä biisti. Mä voin olla vaan silleen, että noniin, tässä on nää statsit teille. Ihu. William Nylander, 87 huti ulkopuolella, 442 pisteet. Mieluummin katsotte noita roveja, mutta mä oon tottunut katsoa enemmän pisteitä, koska noin rovit on paljon yksinkertaisempia. Siinä on vain 1 numero, joka on 2-numeroinen luku. Josh Morrissey on 86 huti ulkopuolella, 438. Shea Theodore 93 huti ulkopuolella, 459, eli se on tosi hyvä. Se on top 7 prosentissa, vaikka sitä ei voi saada edes kultapaketeista. Siksi noin prosentit näille Theodorille ja Matthewsille on vähän tolleen, ne ei ole lihavoitu, koska ne ei ole kultapaketeissa, vaikka ne onkin tosi hyviä. Koska ne on prosenteilla. Ne ei silti vaikuta lopputulokseen näiden muiden suhteen, koska alunperin noiden prosenttien tarkoitus on se, että niihin otetaan vaan semmosia pelaajia, joita on mahdollisuus saada kultapaketeista tai näin ollen. Richie 442, 88 hutin ulkopuolella. Matthews on myös 90 hutin ulkopuolella. 454 FRP ja top 13 prosentilla Matthews on aika kova itse asiassa. Silloin legit statsit kaikki kaikkiaan vielä. Eli noiden pisteiden suhteen ei voi erehtyä ihan sama millä teorialla mennään melkeinpä. Siinä ne. Ja sitten tämä hirvittävä kavalkaadi, siis tää kaikki on jotain 90 jotain, M-kokonaisuus on kaikille jotain 90 jotain, se vaihtelee kaikille jollain 98 ja 92 välillä. Itse asiassa jos Söderberg ei oteta lukuun, niin se vaihtelee 95 ja 98 välillä kaikkien kanssa. Ja Söderberg nyt on vaan siellä semmoinen. Kaikki rovitto Söderbergin lukuun ottamatta yli 80. Kaikki pisteet on Söderbergin lukuun ottamatta yli 4-5-6. Ja noi kaikki sijoitukset on Söderbergin lukuun ottamatta top 100. Ja noi kaikki prosentit on Söderbergin lukuun ottamatta top 11. Ja täällä on Movembereita yhteensä käsittämättömät 10 kappaletta 14 pelaajasta. Ainoastaan Hossa, Söderberg, Koivu ja Ryan ei oo movia niillä. Eli kyllä huomaa, kun yhteisö on valitsemassa, niin automaattisesti sinne tulee näitä Movembereita aika paljon. No, en valita. Kyllä mullakin nousi Hoffman, Brody, Lindholm ja sitten tuo Ekblad. Hieman. Mä olin nostanut aika kauan aikaa sitten ja tosi halvallakin vielä. Mutta tässä kun katsoo nyt pisteitä, niin onhan noin silleen aika silleen, ne on silleen peräkkäin vaan tossa. Mistä tuossa kaivaa jotain eroa? Pitäisi olla tosi tarkka silmänä, että tossa alkaa kaivaa mitään eroa, kun kaikilla on melkein samat prosentit ja melkein samat sijoitukset, melkein samat pisteet. Koska ne on kaikki niin hyviä, ne on niin kaikki niin tasapaksun hyviä. Siksi nämä totut on vähän tylsiä itse asiassa, kun ne on kaikki niin hyviä. Siis, no tietysti jotkut on parempia kuin toiset, ja sitähän tässä me ollaan katsomassa, että ketkä nyt on parempia kuin ne toiset sitten. Lindholm, aloitetaan näistä pakeista. 96 huti ulkopuolella, 466 pisteet, top 3%. Brody 95, Amcock 464, top 4%. Hamilton 95, 458, top 7%. Hamilton on näistä NHL-pakeista heikoin. Se on jopa heikompi kuin Shea Theodore. No ihan hilkulla, ei niillä oikeasti mitään väliä keskenään. Paitsi, että no ei niin muuten olekaan. Itse asiassa Hamilton Theodore on aika hyvä pakkiparikin itse asiassa, koska niillä on kuntotasot on 7-8-80, aika samatkin vielä. Sitten siellä on Ekblad 97, 476 ja toiseksi paras pakki Prongerin jälkeen. Elikkä Carlson on syrjäytetty, mut kyllä sen toty tulee nousee, että sen on 99 kokonaisuus toty kuitenkin. Ja näin. Sitten vielä viimeisenä, eipäs ollutkaan ketään, Ben Bishop 97. Huti ulkopuolella se on se ainoa maalivahti ja sitten sen enempää. Sitten siellä on Monahan 97 ja top 8%. Hossa 98, top 4%, se on paljon parempi vielä. Söderberg 92, top 18%. Ei se Söderberg kyllä mikään ihmeellinen ole tässä. Se on varmaankin tosi halpakin vielä siihen päälle. Sitten Toffoli 95, 11%. Koivu 96, 7%. Ryan 97, 4%. Hoffman 95, 5%. Voracek 97, 3%. Wheeler 98, 3%. Eli
Voisi sanoa, että Wheeler olisi näistä hyökkäistä yli. Ylimaallisesti paras, vaikka se on pisteissä tasoissa Voracekin kanssa, mutta se Hutin ulkopuolinen kokonaisuus on yhden parempi. Se tekee sille eroa, selkeää eroa, kyllä vain, no ei se oikeasti minkäänlainen. Kätisyydet on kyllä eroina, sanoisin. Joten siinä on ylimaaliset selostukset näistä totypelaajista ilman mitään syvällisempää painoarvoa, paitsi että voisi katsoa oikeasti jotain laittelu näistä, että ketkä nyt oikeasti parempi kuin toiset. Siksi mä otin suoraan Excel-taulukosta tämän suoran järjestyksen ensin puolustajille. Oli jo sanomassa hyökkäin, mutta otetaan ensin puolustajille. Siinä on nuo 6 tämän totyn pakkia. Hirvittävät erot ovat näkyvillä, ne on Lindholm ja Brody nyt on vähän se ja sama melkeinpä, mutta Ekblad on ihan OP, Theodore Hamilton ihan sama ja voisi peluttaa samassa pakkiparissa vielä, Morris ei ole ihan huono, ei tota kannata peluttaa myymään vaan, löytyy parempia pakkeja halvemmalla paljonkin. Sitten nämä hyökkäjät, siellä on myöskin aika isot tasoerot, käytännössä katsoo tuolla Nylander Ritchi pohjalla, Söderberg yssisseen. Toffoli Matthews vähän ihan samaa melkeinpä, siinä on vähän väliä tossa. Koivu Monahan ihan sama, paitsi että Koivulla on 5 pykälää paremmat aloitukset, sen takia kyllä Koivu etenkin ennemmin kuin joku ihme Monahan. Mutta sitten Ryan, Hossa aika samoissa. Ryan, Hossa ja Hoffman aika samoissa, ne onkin silleen, että no jaa. Mutta sitten toisaalta Voracek, Wheeler, Hossa, Raja, niin niilläkään ei keskenä väliä. Hoffman vähän jää sieltä jälkeen, näissä muista, mutta eikö se pitäisikin. Se on yllättävän kova, vaikka sen kokonaisuus on vaan 90. Itse asiassa Hoffman on tosi kova, suosittelen. Tai silloinkin 83 kunto, muistakaa vähän järjestelyä. No ei se tarvi mitään järjestelyä, se on 83. Se on tarpeeksi lähellä sekä 85 että 80. Se voi peluttaa melkein kenen kanssa vaan. Paitsi 90 plus 87. Hehe. Ja näin. Toi on muuten tosi harvinaista, että kahdella pelaajalla on täsmälleen samat pisteet kuin Voracek ja Wheeler, koska yleensä kun mä pistän sen painon vaikuttamaan sinne, sen takia kenelläkään ei ole tyyliin samoja pisteitä, täsmälleen samoja pisteitä desimaaliensakaan kanssa kuin jollain toisella, mutta nyt oli tässä tapauksessa. Elikkä tuossa Hoffman ja Koivun välillä on iso rako, sitten tuossa Monahan ja Toffolin välillä on iso rako, ja sitten se oli iso rako myös muutenkin. Eli tässä oikeastaan Voracek, Wheeler, Hossa, Ryan ja Hoffman on nuo aivan yberhyvät hyökkäät, mutta Koivu ja Monahankin on hyviä, koska ne on senttereitä ja ne on hyviä aloittaa. Noi muut, niin ne ei ole hyviä aloittaa. Joten siinä oli mun tämmöinen aika puolikattava totyanalyysi. Seuraava analyysi sitten viikon päästä tästä. Tänään, kun nauhoitin tätä, eli nyt siis eilen, kun tää video tulee ulos, tuli 2500 tilaajaa täyteen. Kyllä. 14 päivää sitten, kun 2400 tilaajaa oli täynnä ja se tahti nyt näyttää vähän kiihtyvän yllättävän. Vaikka videoita tulee vähemmän, niin tahti kiihtyy tilaajan osalta kummallista. Mitäs tässä nyt oikein? Mutta todellakin koitan jotenkin saada spesiaalin tähän aikaiseksi. Missä tulee ole giveaway? Kyllä tulee ole. Tulee ole muutakin. Tulee ole kaikkea muuta. No ei nyt ehkä kaikkea muuta. Yksi syy siihen on se, että pitää alkaa pikkuhiljaa ottaa opiskeluissa itseä kiinni tässä näin. Ja senpä tapauksessa tässä loppuhöpinoiden suhteen, kun aloitin tässä jo noista tilaista, niin tuleekin sitten tulevien 3 viikon täsmällinen videoaikataulu. Toivottavasti pystyn pysymään siinä kiinni. Eli toi 2500 tilanne spesiaali, niin mä teen sen siten, kun mä ehdin. Että siitä tulee sitten niin laaja, kun siitä on sitten ajan puitteissa tullakseen. Mut noi muut on aika lailla semmottia, että tässä tulee sitten tämän puolustuksellisen vuoden joukkueen jälkeen, niin se on viimeinen video, mitä mä teen tässä pitkään aikaan. Esimerkiksi niinku ensi sunnuntain jälkeen mä teen vaan sen puolustavan vuoden joukkueen. Mut sen jälkeen mä en tee yhtään videoita ennen, oliko se nyt 7. vai 8. päivä huhtikuuta. Sit mä teen ne sekä U24-totun ja sit mä teen Offensive-totun. Eli U24-totuista te joudutte venailemaan sen kanssa. Siinä menee. Siinä menee aikaa. Että se tulee paljon myöhässä. Ja sitten sen defensive-totun jälkeen niin mennään vaan Bounty Wagerin joukkueen rakennus. Sitten tulee siis 4, 3 teambuildia yhteensä vielä. 6 Bounty Wageria ennen sitä, kun aloitan taas uudestaan tekemään totukatsauksia. Ja näin ollen siinä oikeastaan se juttu siinä. Niin, piti vähän niistä jutuista kertoa tässä, että luonnollisesti sen takia tulee tauko, koska koeviikko alkaa. Lukion 9. koeviikko. 9. koeviikko. Huhhuh. Miten mä oon jaksanut näin pitkään, mutta kyllä taas mennään. Kyllä se kannattaa. Uskokaa pois. Vaikka niillä oikeasti niillä kurssinumeroilla ei tee mitään, niin se, että pitää sitä opiskelua yllä, niin niiden hyvien numeroiden avulla, niin se auttaa kirjoituksessa sitten huomattavasti. Ja pitää olla vähän kunnianhimoa. Hei, come on.
Niin sen suhteen sitten alkaa 31. päivä maaliskuuta se, mitäs mun järjestyssä mulla maa 9 on ensin. Niin joo, maa 9 piti olla tänään välikoe. Mä jätin sen väliin, koska mä en oo tehnyt yhtäkään tehtävää koko kurssilla tähän mennessä. Mä oon vaan editoinut siellä matikan tunneilla näitä videoita. Sitten, no niin. Mä kysyin ekaksi opettajalta, että voidaanko tästä neuvotella tästä asiasta? Mä nyt en tee tätä välikoetta. Sitten se ei neuvotella, mutta kun ei sitä välikoetta ollut kerrottu kurssin arviointiperusteessa ekalla tunnilla, niin mä pystyin välttämään tämän kauhean välikokeen, josta olisi tullut jotain brutaalia tuloksia varmasti. Ja sitten mä vedän sitten koko kokeen sitten 31. päivä. Sitten on I5, on sitten maanantaina on G4, tiistaina on HI4. Keskiviikkona on yksi soveltava kurssi, sitten jo koetta. Ja sitten torstaina on B4 ja viimeisenä perjantaina on RUB5. Joten mä nauhoitan vielä sen spesiaali ja sitten vielä yhden teambuildin tässä ennen sitten maanantainalta toivottavasti. Ja sitten ehdin editoimaan ne pois ja laittamaan sitten tuossa järjestyksessä, kuten tuossa näkyy. Ja tässä olivat tämän videon loppuhypinet ja älkää avatko paketteja coinseilla. Koska jotkut muut avaavat ja teidän ei tarvitse, te voitte ostaa sitten ne heidän vetämänsä pelaajat. Eikös näin? Paljon loogisempaa. Niin kuin minäkin tulen ostamaan yhden pelaajan tästä joukkueesta lopulliseen tiimiin. En mä nyt tässä enää jaksa höpistä, mä oon höpissyt tässä nyt jo 34 minuuttia raakaversioon, joten lopettelen tästä tältä erää ja kiitos 2500 tilaajasta, koska siinä varsinaisessa spesiaalissa mä viittaan siihen vaan vähän ehkä epäsuoremmin, koska sen spesiaalitarkoitus on ollut joku muu kuin se varsinainen 2500 tilaaja, vaikka mä sinne mainitsen sen kuitenkin ehkä otsikossakin jopa, mutta ainakin kuvauksessa. Okei, nyt loppas.